Suomi-Salan liittyviä. Hei, joo. Hei. Mulla on nyt 40 minuuttia aikaa tässä muistella, mitä kaikkea me ollaan tehty yhdessä. Ja aloitankin sieltä vuodesta 2000, oliko se 10, no niin, en aloita. Suoraan asian, uskomattoman kova tiimi. Täällä ei valmenneta huipputiimiä, ne vaan kasvaa huipputiimeiksi. Ilman valmennustakin melkein. Hyvää heittäytymistä, pohja mudissa, made menee aika tiukasti aina, uskoisin. Ja tästä johtuen niin mulla oli mökillä rapumerta, josta seuraava produktio lähti alkuun. Oli rapumerta ja se oli siinä rantavedessä, ja kun mateet nousee aina sinne rannalle kutemaan, niin eikö tää hullu mennyt siihen rapumertaan, sellainen iso made. Ja sitten me oltiin aivan kauhuissaan ja siitä lähti tää metafora, että mitenkä madetta voi pitää 3,5 vuotta vankina katiskassa. Että olisiko vihdoinkin viimein aika päästää se sieltä pois. Ja tää mun produktion nimi, mä eilen illalla teinkin se. Siis Madein tiimiakatemia ja sitten mä tein, että Made Out tiimiakatemia. Eli tällainen kampanja on nyt menossa, eli yritetään saada nämä valmiiksi täältä. Eli out. Ja tää tulee rakettikorjaamon myyntiin. Ja tuotot menee Mateen maailmanympärysmatkoille. Joo. Eli tää on aika hieno homma. Nyt sitten tää alkaa tää biisi Made niinku out. Sitä katiskasta. Ja sitten loppujen lopuksi todetaan, että Made in tiimiakatemia. Itse asiassa se vielä on niinku tiimiakatemiassa. Joo. Joo. Ottakaa vähän soundcheckia. Psykedeellistä. No niin. Meillä on mökillä katiska ja sinne oli yhtenä päivänä Made. Katsoin Madetta ja se näytti surulliselta. Olen ollut täällä jo niin kauan vankina tässä pienessä katiskassa. Vaimoni katsoi minua ja sanoi, päästä se pois. Sen on aika päästä vapauteen. Sen on aika päästä näkemään suuria vesiä. Sen on aika päästä maailmaan. Minä jäin epäilemään. Katsoin Madetta, se näytti hyvältä. Siitä saisi herkullisen aterian. Voisin sitä valmentaa, voisin sitä kasvattaa, voisin saada siitä vielä isomman matkan. Mutta kuinka ollakaan katiska jäisi silloin pieneksi. Vaimoni katsoi minua edelleen ja ilme oli vieläkin tiukempi. Minun on aika päästää se pois. Et voi sitä pitää aina vankina näin pienessä katiskassa. En on päästävä suureen maailmaan. Se on jo valmis siihen. Katsoin vielä kerran surullista Madetta ja se katsoi minua siihen. Se tiesi, että on aika päästä pois. Avasin katiskan luukun, nostin Mateen, katsoin sitä hetken. Se hymyili minulle. Laskin sen varovasti veteen. Se heilautti kerran pyrstöä ja näin, kuinka onnellinen se oli, että se pääsi suuriin vesiin, näkemään maailmaa. Se oli siihen valmis.
heittelee rosti. Karitse vain väriä seivaa, löytyykö sieltä miehelle keikkaa? Starivesa tunteet herää, aina kuuntelee Maukosen perään. Vaapupu on Jussi tällä, baby face on Rilli tällä. Lentolakki on Jussilla päässä, ei siinä ouna jäässä. On sen muki aina piti. Ilkestä ei kun yhden tempun. Teki se kerran hurjan tempun. Laittoi rentokaan se rokkaa. Monet muukin sillä on pukkaa. Mies Ulveksen vattias, töitä valvoo Tatias. Maria Häkkinen on pitkä nainen, on luukki taivainen. Moni mies ei halua muokaan, tuota äinen mulle suokaan. Että tämän silosen tumpi on se kuin kävelemä pommi. Tommi painaa kovasti töitä, neidon vieressä pitkiä öitä. Vältille on hieno salli, ei sille maistu mälli. Ennen ei ottanut Niinaa, ei niitä enää äiti Justiinaa. Mitä sä oikein murehdit? Mitä sä murehdit? Ei Made mihinkään lähde. Eihän ne oo edes valmiita. Opparit tekemättä ja opinnot merkkaalla. Ehkä niillä on vielä tämä 24 HK ohi. Sehän on vasta alkamassa. Ihan turhaa sä tällaisia murehdit. Made on täällä ainakin vuoden vielä. Ajattele, kokonaisen vuoden. Ja rehtori lisäajalla vielä 2 vuotta.